Elias Aarnio, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Kuule, mitä haasteita sä näet identiteettisuojan yksityisyydessä ja yrittäjyydessä unionitasolla? Niin Euroopan unioni. Euroopan unioni. No ensimmäinen haaste on se sama, mikä on yleismaailmallinen, että ihmiset ei tyypillisesti kovin tarkkaan lue näitä erilaisten palveluiden ohjelmistoja ja vastaavia käyttöehtoja, että tietääkseen mitä omille henkilötiedoille tapahtuu, tarvitsisi myös lukea se petitillä kirjoitettu ja myöskin jotain ymmärtää lukemastaan, ja tyypillisesti ihmiset ei tunnu siitä kauheasti välittävän. No toinen asia, joka on tyypillisesti niin kuin EU-kansalaisten ongelma, on se, että suuri osa näistä erilaisista mielenkiintoisista palveluista tuotetaan EU-alueen ulkopuolella, ja silloin EU:n tietosuojalainsäädäntö ja muun lainsäädäntö ei päde välttämättä. Suurin osahan näistä tuotetaan Yhdysvalloissa, ja Yhdysvaltojen kanssa on EU:n ja Yhdysvaltain kauppakomission neuvottelema Safe Harbor-sopimus, joka periaatteessa takaa EU-kansalaiselle sen, että henkilötietoja käsitellään sellaisella tavalla, joka on yhteensopiva EU:n henkilösuojalainsäädännön kanssa, ja tarvittaessa sitten EU:n virkamiehet ja oman maan virkamiehet tarttuvat asiaan, jos ei näin ole. Nyt kuitenkin siinä on sellainen ongelma, että monet toimijat, esimerkiksi Facebook, näyttää sitä sopimusta rikkovan, ja se eivät joudu siitä nyt mitenkään vastuuseen, ja tässä on nyt sellainen vaara, että koko tämä sopimus romuttuu, tai sen arvostus ja luotettavuus romuttuu, ja se on erittäin ongelmallinen kuvio. Open source-vinkkeli lienee myöskin aika oleellinen tässä yksityisyyden suojan kohdalla. Mitä sä haluaisit siitä kertoa? No lähtökohtaisesti ihan open source-ohjelmistojen mielenkiintoinen puoli tämmöisessä yksityisyysasioissa on se, että kun sitä ei tarvitse rekisteröidä kenellekään sitä omaa käyttöään, niin se pysyy salassa. Tyypillisesti voidaan ajatella esimerkiksi sellaisia tiedonkäsittely- ja käyttötapoja, jotka on jotenkin sensitiivisiä, niin silloin ei synny esimerkiksi ohjelmiston ostamisen myötä mitään sellaista transaktiota, jota pystyttäisiin jäljittämään tai näin poispäin. Ja tietysti sitten, jos puhutaan ohjelmistojen teknisestä laadusta, niin open source-ohjelmistoista myöskin löytyy semmoisia erittäin laadukkaita ohjelmistoja, joiden lähdekoodin avoimuus takaa melko tarkan kritiikin ja tarkastelutavan, ja niissä olevia aukkoja korjataan erittäin vahvasti. Siis täydellistä ohjelmistoahan ei ole olemassa, vaan kaikki on enemmän tai vähemmän vain heijastuksia täydellisestä Platonin ideaiden tapaan, mutta open source maailmassa tyypillisesti paljon käytetyt ohjelmistot ovat erittäin hyviä laadultaan. Otettaisiin vielä yksi vinkkeli. Sosiaalisen digimedian ja niin sanotun virallisen median yhteispeli työelämässä. Siihen liittyy aika paljon haasteita myöskin. Onko sulla jotakin mielessä tästä, mitä kannattaisi tehdä? No yksi semmoinen teema, mitä ei ole kauheasti mietitty, on tuommoisen työidentiteetin ja sosiaalisen median identiteetin yhteensovittaminen. Sitä työtähän on jo tehty aika paljon, että yritykset ohjeistaa ihmisiä sosiaalisen median käyttöön. Mutta sitten tulee tämmöisiä käytännöllisiä ongelmia, niin kuin esimerkiksi joissain sosiaalisen median palveluissa ihmisellä saa olla vain yksi henkilöön sidottu identiteetti. Eli yksi luonnollinen henkilö, yksi ihminen voi luoda käyttöehtojen mukaan vain yhden tunnuksen. Nyt jos sitä käytetään myöskin työkäyttöön, niin sehän tarkoittaa sitten ihan käytännössä, että tämä ihminen ei voi enää sitten omia henkilökohtaisia asioita niin joustavasti sosiaalisessa mediassa hoitaa. Ja nämä on semmoisia mielenkiintoisia keskustelujen aiheita, mitä ei vielä ole oikeastaan esiintynyt missään. Kiitoksia Elias näistä korsista kekoa. Kiitoksia paljon.